Terve, kuka olet? Terve, mä oon Pirttimaa Ilkka ja mä oon tämmönen iOS-deva ja devaan softaa muun muassa iPhonelle ja iPadille. Sulla oli jotain, mitä halusit näyttää sosiaalisen median yhteisölle, niin ole hyvä. Joo, eli mä oon viimeiset puoli vuotta kiinnostunut siitä, että miten vois tarjota parempia palveluita sokeille. Eli mulla syntyi sellainen tietty ajatus, että sokeet tarvitsee ehkä tietoa ympäristöstään. Ja mä lähdin miettimään, että mistä mä saan semmoista tietoa, mikä olisi globaalia. Mä halusin tehdä palvelun, joka toimii missä päin tahansa maapalloa. Ja silloin mulle tuli semmoinen välähdys, että Foursquare on itse asiassa aika kiva tietolähde. Sitten se on käytössä ympäri palloa, näkevät pelaa peliä sillä, jolloin kertyy tietoa, kategorisoituu tietoa paikoista ja niiden suosiosta. Ja siitä syntyi sitten sovellus nimeltä Blind Square. Eli idea on sen, että sokealla on iPhone tai iPad repussa tai taskussa. Hänellä on kuulokkeet, joilla hän kuulee puhetta. Itse asiassa niin sokeille toimii paremmin semmoiset luuta pitkin toistavat bone conducting headphones. Eli silloin se ei peitä korvia, he kuulevat ympäristössä äänet. Ja jos kurkataan tuosta, miltä se Blind Square näyttää ja kuulostaa, eli mulla on siellä puhesynteesi, joka saa 27 eri kieltä. Käynnistän. Näytäpä se tuohon pöydälle, niin sit se ei heilu niin paljon. Joo. Eli ruoka, ravintolateatteri. Kuunnella hetki. 130 metriä suunnassa kello 6. Yritykset ja virastot, Rikmantin kirjasto. 110 metriä. Kaupat ja palvelut. Eli ehkä oleellista ei ole nyt se, miltä se näyttää, vaan miltä se kuulostaa. Akateeminen kirjakauppa. 180 metriä luoteeseen. Kohde Helsingin yliopisto, E-talo. Agnes Jöbergin katu 2, Helsinki, 8,1 kilometriä. Mä voisin kertoa tästä vähän lisää, eli nyt jos tämmönen iPad on repussa, sä kuulet sieltä ääniä, puhesynteesiä, niin millä sä käytät sitä, niin ehkä toinen innovaatio, mikä tähän liittyy, niin mulla on tämmönen Bluetoothilla toimiva peliohjaaja. Maksaa noin 40 taalaa. Ja siihen on tehty käyttöliittymä, eli mä voin nyt mä haen sanalla da. Odota hetki, haetaan sanalla da. Daunisvaki, 450 metriä. Eli lähipaikka on 450 metrin päässä. Ja jos mä kuulen jonkun paikan, mitä mä haluan löytää, niin mä painan tästä play-nappulaa. Jaetaan paikkaan Ostaria ja Vakko Privato. Sait kirjautumisesta 9 pistettä. Ja näin mä rupean saamaan ohjeita siitä, miten mä löydän sinne paikan päälle. Mä voin myös säätää sädettä ja kuinka kaukaa etsitään paikkoja. Eli jos mä säädän säteeksi vaikka 100 metriä, niin sen jälkeen mulle luetaan suosituin ravintola, joka on 100 metrin säteellä. Sitten mä voin myös käydä kategorioita läpi. Haetaan koulutus. Nyt haetaan koulutusta. Paikkaa etäisyydellä alle 288 metriä. Teologinen ympäriskunta. 280 metriä suunnassa kello 4. Tierikulma. Ja 280 mennään vähän valikoissa eteenpäin. Lännessä on ruoka, taide ja viihde, Eli työelämä ja nyt meillä on kompassi päällä. Jos käännyt siitä vähän, niin etelässä on yritykset ja virastot, kaupat ja palvelut. eli nyt Sokel on repussa toi, hän kääntyy rintamasuuntava etelään, niin hän kuulee sit minkälaisia paikkoja löytyy sieltä kyseisestä suunnasta. Mennään valikoissa vähän eteenpäin. Olet osoitteessa korkea nuorennatu, Helsinki, suuntasi on itään. Länstar kirjautuaksesi paikkaan varten. Kohde akateeminen kirjakauppa. 160 metriä suunnassa kello 6, yleinen listaus. Kohde Helsingin yliopisto, E-talo. Eli käytännössä kaikki tämä toiminnallisuus on tuotu tähän kaukosäätimeen. Se toimii myös ilman kaukosäädintä, eli iPhone ja iPad itse asiassa on näistä älypuhelinlaitteista ainoat, jotka tukee kunnolla sokean käyttöön. Eli näissä on sisäänrakennettuna tänne voice-over-toiminnallisuus, millä sokea pystyy käyttämään näitä laitteita. Ja tämä mun sovellus toki tukee niitä, että jos sulla voi olla pelkästään iPhone ja sä pystyt käyttämään sitä. Loppuun kysymys, että onko tämä jo tuotannossa vai koska tämä on tulossa ulos? Tämä on nyt ollut 1,5 kuukautta Suomessa koekäytössä usealla sokealla. Tämä on 3 sokealla Australiassa käytössä, 3 Amerikassa, 1 Ruotsissa ja nyt on tulos Englantiin. Ja tämä on nyt niin valmis, että tämä on App Storessa hyväksyttävänä ja todennäköisesti ensi viikolla löytyy App Storesta nimellä Blind Square. Hyvä, eli oli Blind Square, niin kuin Foursquare, niin meillä on Blind Square. Kaverin nimi oli Ilkka Pirttimaa, oliko sulla yritys tähän vai mikä tämä oli? Kyllä, mut löytyy semmoinen yritys kuin Mipsoft.
Mipsoft-osakeyhtiö. Kiitoksia Ilkka tästä. Odotamme, hauska nähdä tällainen hieno innovaatio, joka parantaa maailmaa ja tekee meidän hyödyllisin sovellus tänään näkemäni. Kiitoksia. Kiitos.